Tervetuloa uhkapelaajien käsittämättömään mekkaan. Tämänvuotinen maailman vahvin mieskilpailu järjestetään täällä Huitsin Nevadassa, missä peliautomaatit laulavat 24 tuntia vuorokaudessa. Oikeastaan voisi sanoa, että kaikki se, mikä muualla on epänormaalia, on täällä Vegasissa normaalia. Tämän pääkadun stripin hotellihirviöt ahmivat vuoden aikana sisäänsä yli 30 miljoonaa turistia. Maailman 13 suurimmasta hotellista 11 seisoo täällä ja rakentaminen jatkuu kuumeisena. Kaupungista on tullut USA:n suosituin konferenssi- ja perhelomakeskus. Yksistään MGM-hotellissa on yli 5000 huonetta ja 15 000 neliön kasinosali. Näissä valtavissa pelisaleissa ei ole kelloja eikä ikkunoita häiritsemässä pelirauhaa. Alkoholi on pelaajille ilmaista, koko liha pihvin saa puolen yön jälkeen 10 markalla ja salit ovat luonnollisesti avoina vuoden jokaisena päivänä. Vanha sanonta kuuluu täällä Vegasissa, että tänne ei tulla voittamaan vaan häviämään. Tai jos haluat päästä todella isoihin rahoihin kiinni, niin osta tällainen pelikasino. Kun matkakassa on pelattu, niin kaiken voi pantata korvakoruista tekojalkoihin. Ja viimeisenä mahdollisuutena on kääntyä veritukkuliikkeen puoleen. Veren luovutuskerrasta maksetaan reilut 100 markkaa. Kaikki eivät saavu kuitenkaan Vegasiin pelaamaan, lisäväriä kaupungin syksyyn toivat maailman vahvimmat miehet. Alkukilpailuissa esiintyi 24 voimamiestä, mukana kaksi suomalaista Jouko Ahola ja Kuvan Riku Kiri. Kussakin alkulohkossa 6 miestä, finaaliin selviytyi vain 2, joten epäonnistumisiin ei ollut varaa. Riku Kiri aloitti vahvasti, keskiluokkainen sedan nousi komeasti 26 kertaa. Alkulohkon puolivälissä Kiri oli tiukasti kiinni jatkopaikassa, kolmantena lajina tukin nosto, painoa 150 kiloa. Ja Kirin tukena vaimo Elisabeth. Latvian Raimons Bergamis sijoittui Atlantan olympiakisoissa painonnostossa 9. Lajivoitto tulee, kun 160 kilon tukki nousee suorille käsille. No päällimmäisenä siinä tuli mieleen, että kaikki menee päin peetä. Että tätä sitä nyt oli, että tässä on, tehtiin työtä, mutta tavallaan niin kuin ei saatu, mitä lähdettiin hakemaan. Jatkopaikka jäi viimeisen lajin, farmarikävelyn varaan. Painoa kummassakin kädessä 115 kiloa. Kiri jakoi tässä vaiheessa alkulohkon kakkossijan juuri Bergmanisin kanssa. He olivat 3 pistettä Fitzin Derek Boyeria perässä. Tässä pari, britti Russell Bradley jää toiseksi. Kiri sijoittuu lajissa kakkoseksi, mutta Bergmanis voittaa hänet vajaalla sekunnilla ja menee finaaliin Boyerin kanssa. Näin viime vuoden MM2 putoaa jatkosta. Yes! Yes! 26-vuotias Hämeenlinnan Jouko Ahola oli koko joukon kevein. Mies painoi vain 125 kiloa, auto huomattavasti enemmän. Tämä oli, mitä mä löin siihen auton pohjassa olevaan reikää ja se niitattiin sitten siinä paikan päällä kentällä. Mutta se ei haitannut kyllä suoritusta millään lailla, että se oli jo tehty se matka. Alaslaskuvaiheessa löin se.
Tämä liike saa nimensä antiikin Herkuleksella. Peliautomaateissa ei painona kevyttä kahisevaa, vaan painavaa kilisevää 175 kiloa per käsi. Tämä laji oli Aholan etukäteen heikoin. 15 kilon tynnyriä heitettiin esteen yli. Ahola sai parhaimmillaan 4,90 metriä, voittaja metrin enemmän. Se vähän tuotti ongelmaa sen suuren koon takia, kun mä oon taas jonkun verran pienempi kilpailija kuin muut. Niin se ei mahtunut niin hyvin mun jalkojen väliin, että sen takia mä löinkin yhden suonen poikki tuosta vasemmasta pohkeesta sillä tynnyrillä. Viimeinen laji, Atlaksen kivien lastaus, kevein painoi 95, raskain 135 kiloa, parina Tanskan Fleming Rasmusseen. Aavikolla lentänyt hiekka ei tehnyt suorituksesta ainakaan helpompaa. Tämä pari selviytyi lohkosta jatkoon. Siitä putosi muun muassa MM-tason kiekonheittäjä britti Robert Weir. Finaalista karsiutuivat myös viime vuoden mitalistit Magnus Weir Magnusson, Etelä-Afrikan Gerrit Badenhorst ja Riku Kiri. Tietenkin se oli, mullahan oli itsestäänselvyys, että ollaan finaalissa ja karsinat on tollainen läpihuutojuttu. Tietysti siinä mielessä sekaslajisarpa on niin huono, että mulla oli ensimmäisenä suoritusvuoro ja sellainen laji, mitä en ollut ikinä tehnyt. Et mulla ei ollut oikein selvyyttä, että miten kovaa siinä pystyy lähtemään. Ja olisi pitänyt vaan lähteä kovemmin, koska siinä oli matka ja otettiin aika. Et siinä menetin muutaman pisteen ja sitten maasta vedosi ehkä yksi piste. Että ehkä liian suoritus, puhdas oli mun suoritus, että olisi pitänyt vaan lintsata enemmän niin kuin sitten. Toinen kaveri, joka päätyi samoihin pisteisiin. Siinä niin kuin putosi sellaiseen johonkin rotkoon. Et sieltä pitää taas sit kiivetä ylös ja alkaa rakentamaan eteenpäin. Ei voi sanoa, että mitään tehtiin väärin tai on reenattu liian vähän tai liikaa. Tää oli vaan mun säkä nyt, että ensi kerralla se on sit jollain muulla. Todotin tietenkin voittavani, koska sit jos mä olisin voittanut sen, niin siitä olisi vähän enemmän saanut markkoja. Se olisi ollut tärkeää, olisi se muutenkin ollut helpompi lähteä sitten finaaliin, että olisi ollut oman ryhmänsä paras. Nämä ehkä lähti vähän turhan löysällä asenteella nämä viime vuoden mestarit, kolme parasta sitten. Mä olen sitä mieltä, että nämä kaverit, jotka ne pudotti, niin ne on panostanut tähän kilpailuun entistä enemmän. Nyt jokainen haluaa olla maailman vahvin mies. Finaaliin selviytyi yhteensä 10 miestä. Norjan Sven Karlsen keräsi karsinnassa eniten pisteitä. Islannin Torfi Olafsson, 2-metrinen, 170-kiloinen jättiläinen. Latvian Raimunds Bergmanis, olympiatason painonnostaja. Fijin Derek Boyer pudotti Riku Kirin jatkosta. Ruotsin Magnus Samuelsson mittaa 2 metriä erikoislajina kädenvääntö. Saksan Hein Jollesch, mielenkiintoinen harrastus hänelläkin, nimittäin bayerilainen kiven nosto. Tanskan 160-kiloinen Fleming Rasmusseen voitti Aholan alkulohkon. Suomalainen lähtee näin finaaliin haastajana. Isäntämaa sai loppukilpailuun suoraan 2 miestä. Mark Filippi on kerännyt voimanostossa kunnioitettavan yhteistuloksen 1000 kiloa. Teräskarhu Harold Collinson, aito Amerikan intiaani, ikää joukosta eniten 40 vuotta. No mä uskon, että ainakaan kilpailijat niin kuin just niin tätä kilpailua kauheena sounauttaa, koska tää on kuitenkin pääkisä kaikille vuodessa.
Mutta kyllähän tämä niinku, yleensä voimamies urheilua pidetään showuna, mutta kyllä mä pidän sitä ihan, ja monet lajin, tai kaikki, jotka lajin parissa on, niin pitää sitä ihan samanlaisena kovana urheiluna, mitä muunkin lajit on. Mä jännitän ensimmäisen lajin, siihen asti, kun mä oon ensimmäisen lajin suorittanut. Sen jälkeen on aika helppoa, että niin kun nytten, jos ajatellaan ensimmäistä lajia rekanvetoa, että siinä on tavoitteena olla viiden joukossa. Mikäli se menee niin hyvin, niin sit mä en jännitä enää yhtään. Mä lasken maksimi raudoista, mitä mä esimerkiksi kyykkään, niin mä teen 60% 3/3. Sitten teen penkkipunneruksessa sama systeemi 3/3 60%. Ja maastavedossa. Siinä jää semmoinen olo, että tekisi mieli ottaa enemmän, niin silloin on hyvä tunne sitten ennen kissoja. Nelipäiväisen finaalin ensimmäinen kilpailuaamu on valjennut kauniina. Kello lähentelee 9 ja täällä on lämmintä jo parisenkymmentä astetta. Päivän ensimmäinen kilpailulaji on auton veto. Millaisin miettein lähdet kilpailuun mukaan? No, tämä tulee olemaan ehkä tämän finaalin vaikein laji. Mun keveyden takia, koska tää auton veto tapahtuu lievään ylämäkeen ja tää liikkeelle lähtö on se ratkaisemin tekijä. Mä oon tosi kevyt noihin muihin kavereihin verrattuna, että jos mä saan sen hyvin liikkeelle, niin sit ei oo mitään ongelmaa. Miten viime yö meni? Oliko perhosia vatsassa? Ei, ihmeen hyvin sain nukuttua. Et yleensä tulee valvottua melkein se viimeinen yö, mutta nyt oli nukuin kyllä kuin tukki. Sydän hakkaa ihan hullun lailla. Varsinkin ennen näitä finaaleja, niin se viimeinen karsintapäivä oli paha. Mä olin ainakin koko päivän ihan hermona, mutta onneksi kaikki meni sitten hyvin. Joukon tukena kilpailussa avovaimo Hanna-Leena Kuisma. Ensimmäinen laji siis rekan veto, vedettävä matka 25 metriä, auton paino reilusti yli 10 000 kiloa ja aika ratkaisee miesten välisen paremmuuden. Ensimmäinen kilpailija Tanskan Rasmussen, miehellä painoa siis 160 kiloa. Hän on ammattimainen voimamies. Vedettävä matka 25 metriä ja hankalaksi asian tekee se, että alusta jyrkkenee loppua kohden. ...20 metriä koossa. Rasmussen kuuluu etukäteen kilpailun suosikkeihin ja hän tekee avauslajissa vakuuttavaa työtä. Aika 47 sekuntia ja 80. Riku Kiri toipui nopeasti pettymyksestä, saapui katsomaan Aholan suoritusta. Miehet ovat vanhoja tuttuja toisilleen. He ovat yhdessä voittaneet lajin joukkue maailmanmestaruuden. Ja kuten Ahola povaili suorituksen alussa, miehen suhteellinen keveys näkee, mutta kun rekka lähtee liikkeelle, alkaa tapahtua. Puolimatkassa alusta alkaa siis jyrkentyä. Kannustus auttaa lähes loppuun asti, mutta sitten seinä tulee vastaan. Viimeiset sentit menevät enemmän tahdolla kuin voimalla, mutta tavoite täyttyy. Ahola venyy lajissa viidennelle sijalle ja saa siitä tärkeät 6 pistettä.
lähti kuin raketti liikkeelle, mutta sitten oma paino ratkaisi sen, että loppu oli todella vaikea. Ja selvästi Jokke vähän varoi sitä käsiään, sillä on hiukan ongelmia sen hauiksensa kanssa. Se ei käyttänyt käsiään ihan sillä teholla, mitä olisi ehkä ollut mahdollista, mutta saat olla viisas veto, kun tässä on sentään sitten vielä muitakin lajeja tekemättä. Ei pysty olemaan mitään. Tuu joka paikka. Magnus Samuelsson, Sweden. Valjailla pitää olla väljyttä, kun miehen rinnan ympärys on 140 senttiä. Vuorossa siis Ruotsin Magnus Samuelsson. Rasmussenin johtoaika alle 48 sekuntia. Samuelssonin suorituksessa näkee hyvin sen, että kokonaisuus ratkaisee, sekä jalkojen että käsien pitää tehdä töitä, ja ainakin akillesjänteet tässä hommassa joutuvat erittäin koville. Suorituksen kesto on yhtä pitkä kuin suomalaisella neljännesmailerilla. Se tarkoittaa sitä, että suuret lihakset täyttyvät maitohapolla, ja se tarkoittaa tuskaa. Aika 49.4, sijoitus toinen. Oksesi tuolla teltassa koko ajan. Hirveä. Alku meni ihan hyvin, mutta kylämäki tuli, kun ei riittänyt oma paino enää, niin pysähtyi. Tuntuko jo sille, että et pääse loppuun saakka? No en mä tiedä. Pakko se oli yrittävä. Tuntui ihan kamalta. Mark Felipe, United States of America. Isäntämaan Mark Felipe esiintyi kotikentällään. Hän on siviiliammatiltaan Las Vegasin yliopiston kuntovalmentaja. Felipe loi oman uran yliopistotason amerikkalaisessa jalkapallossa. Hän on voimanoston maailmanmestari viime vuodelta ja siirtyi vasta tänä vuonna vahvamieskilpailuun ja huomasi heti kättelyssä, että homma on totista ja kovaa. Jossakin vaiheessa vahvaltakin voimat loppuvat. Filippi talloo vain tähtilipun puoliväliin ja jää avauslajin viimeiseksi. Avauslajin voittaja Tanskan Flemming Rasmussen, näin ensimmäinen laji kahdeksasta on takana. Ahola viidenneksi, isäntämaan edustajat jäivät tässä lajissa peräpään valvojiksi. Luulen, että pärjätään tällä, jos ei tuolla löydy noita. Mulla se on yleensä toi syöminen on tuottanut ongelmia niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Et mulle, sen takia mä ehkä olenkin sitten pienikotoisen kilpailija, mitä on. Mä en saa itteeni millään lailla tankattua suurempi kokoiseksi. Ja täällä nyt nämä mahdollisuudet, mitä täällä on, niin ne on aika vähäiset. Mä en ainakaan itselleni omakohtaisesti löydä mitään asioita. Tämä on järkyttävää. Se on vielä ruskia. Olipa suolasta. Loppukilpailun toinen laji, tukinnosto. Teräskarhu
Iron Bear Collins on Lambeck Cherokee Heimon intiaani, ikä siis 40 vuotta, ja hän jäi rekanvedossa yhdeksänneksi. Tässä säännöt hieman toisenlaiset kuin alkukilpailussa. Nyt tukin paino kaikilla 110 kiloa. Paremmuuden ratkaisee hyväksyttyjen toistojen määrä yhdessä minuutissa. Tässä kysytään tietysti paitsi maksimivoimaa, ennen kaikkea myös kestovoimaa. Seitsemän koossa. Mitähän Buffalo Bill mahtaisi ajatella tämän intiaanin suorituksesta? Collins on hurjassa vireessä. 10. Aikaa siis minuutti, muutama sekunti vielä jäljellä, 11. Kaksitoista. Ja pilli soi minuutin merkiksi juuri ennen kuin 13 nosto on valmis, joten hyväksyttyjä suorituksia 12. Vuoro on toinen alkuperäiskansan edustaja, Fidžisaarten Derek Boyer. Hän voitti alkulohkonsa, finaali alkoi häneltäkin heikosti, rekan vedossa sijoitus 8, miehellä mittaa 194 senttiä, painoa 140 kiloa ja tukin paino kerrataan vielä 110 kiloa. Boyer nostaa puutteellisella tekniikalla ja saa siitä tuomarilta huomautuksen, näin yhtä nostoa ei hyväksytä. Kahdeksan koossa. Collins nosti siis 12. Boyer jää 9. Leland Valmanis of Latvia. Latvian Bergmanis, painonnostaja olympiakisoissa niin Barcelonassa vuonna 1992 kuin Atlantassa kesällä 1996. Hän on tänä vuonna ehtinyt voittaa jo painonnostossa Euroopan mestaruus hopeaa, joten tämä laji sopii latvialaiselle erittäin hyvin. Tausta näkyy suoritustekniikassa. Viisi koossa. Bergmanis kuuluu myös tämän lajin kevytsarjalaisiin, painoa miehellä 135 kiloa, joten loppua kohden tukki alkaa painaa. 9. Viimeinen nosto jää vajaaksi, näin tuomari hyväksyy 10 suoritusta. Ahola sijoittui siis avauslajissa 5. Nyt pitäisi suoriutua paremmin, mikäli aikoo taistella mitalisijasta tässä kilpailussa. Taustalta kuulette avustajan huudot, jotka kertovat suoritusajan. Näin kilpailija pystyy rytmittämään omia nostojaan. 17. Ahola on tehnyt 11 vuotta määrätietoista voimaharjoittelua ja tässä kohtaa se näkyy. Loppua kohden hän saa hirvittävän rytmin päälle.
12 toistoa, jolla hän jakaa kärkipaikan yhdessä Collinsin kanssa. Se meni niin kuin pitikin, että joukko usko, että 12 tulee ja se tuli. Että katsotaan mitä muut tekee. Toivottavasti enemmän. Kiitos. Saksan Heinz Olles teki avauspäivänä tasaista työtä, sijoittui kummassakin lajissa neljänneksi, nostoja yhteensä 11. Viimeinen nostaja, kisaa johtava Rasmussen, sijoittui viime vuonna tässä kilpailussa neljänneksi. Nyt on vain yksi tavoite, mestaruus. Ja mies aloittaa hurjalla tahdilla. Tuntuu siltä, että mikään ei voi tanskalaista pysäyttää. Puolivälissä jo 10 nostoa ja näin on varaa jo hieman leikittelyynkin. Tanskalainen luulee, että tämä riittää lajivoittoon, mutta tuomari hyväksyy vain 12 puhdasta nostoa ja näin lajivoitto jaetaan 3 miehen kesken. Katsojille tanskalainen on kuitenkin ykkönen. Tässä toisen lajin tulokset Rasmussen, Ahola, Collins jakoivat voiton. Avauslajissa menestynyt Ruotsin Magnus Samuelsson jäi 9. Mulla on nyt 15 pistettä, mä oon toisena. Kemingillä on 19, kolmannella on kai 13. Tässä tilanne avauspäivän ja 2 lajin jälkeen Rasmussenin johto Aholaan 4 pistettä. Se oli 85 heinäkuussa, mä muistan sen vielä hyvin, niin silloin mä ensimmäisen kerran niin kuin tein itselleni eräänlaisen ohjelman ja mä rupesin sitä noudattaa ja mä tein sitä vuoden päivät sitä samaa ohjelmaa. 92 mä kilpailin ensimmäisen kerran ja sitten oikeastaan siitä vuodesta asti niin niitä kisoja on tullut tosi paljon ja 95 vuodesta asti mä oon tehnyt oikeastaan, että mä en tehnyt mitään muuta kuin treenannut ja kilpailu. Elättänyt itteni tällä näin. Mä ajattelin, että siihen mä voin lopettaa, kun mä sain SM-mitallin. Mä sain SM-mistä hopeeta, pääsin maajoukkueeseen, pääsin PM-kisoihin, sain sieltä hopeeta ja sitten MM-kisoissa oli 5. nuorissa. Niin kuitenkin siihen mun piti lopettaa, kun mä sain SM-mitallin. Mut sit mä aloitin tämän lajin. Mä oon tässäkin voittanut oikeastaan kaiken mahdollisuuden. Me Rikun kanssa oltiin joukkueen MM-missä, niin voitettiin joukkueen maailmanmestaruus viime keväänä. Ja nyt sitten sit mä voitin SM-kisat, pääsin tänne ja nyt tietenkin täällä haluaa voittaa tän. Ja sanotaan, että jos voittaa täällä nytten, niin sitten ensi vuonna haluaa voittaa uudestaan. Onhan se niin, että nälkä kasvaa syödessä. Kai siinä oli joku semmoinen, että halus sitten ilmeisesti olla vähän vahvempi ja ehkä lihaksikkaampi. Sitten kuitenkin oli joskus pelannut lätkää aika paljon, niin siinä tuli senkin ohessa oli voimaharjoittelua ja se tuntui sopivan, että se voima jotenkin pesiytyi muuhun. Toisin kuin eilen tämä toinen kilpailupäivä alkaa kylmissä merkeissä, lämmintä on hiukan yli 10 astetta. Hämmästyttävää on myös se, että vaikka Vegasissa ollaankin keskellä hotellia kasinomerta, niin tämä kilpailupaikka on keskellä ei mitään, lentävän hiekan ja pienen katsojaporukan keskellä. It is a little bit cold, yes, but once we get warmed up, it won't matter how cold it is. The only problem is the wind. You warm up, you start to sweat, and then you really feel the coldness, because it's going right the way through. Who is going to win? Today? Yeah. Me. Okay. Good luck to you. Thank you.
just a little sore. I think everybody is a little sore because we don't warm up too much. Then we get sore. Toinen kilpailupäivä, ohjelmassa kaksi lajia, auton pyöritys ja kiven kanto. Autot ovat moottoreilla varustettuja, joten painoa helposti 700-800 kiloa. Säännöt ovat selkeät, autoa pitää pyörittää kaksi kierrosta ja aika ratkaisee ensimmäinen pari. Ja Ruotsin Samuelsson taustalla aloittaa hurjalla vauhdilla. Fitchin Boyerilla on vaikeuksia. Samuelsson pohja-aika 16.2. Mitä hajoa tuosta lajista? Aika köykäinen. Yes. Mun tuo toi. Niin. Eikö mä tiedä, kun mä oon viime vuoden autoista. Niin. Toinen pari. Etualalla Norjan Carlsen, taustalla Yhdysvaltain Filippi, joka jenkkifutiksen linjamiehenä on tottunut siirtämään suuria esteitä, mutta tällä kertaa auto tuntuu painavan liikaa. Carlsen tekee vahvaa työtä, ryntää maaliviivalle, mutta häviää ruotsalaiselle 3 sekunnin kymmenystä. Thank you. Seuraavassa parissa etualalla Saksan Olles, taustalla teräskarhu Collins, joka 160 kiloisena on tähän lajiin aavistuksen liian hidas. Olles tekee jälleen tasaista työtä, aika 16.7 ja tässäkin lajissa 3. sija. Viimeisenä kärkipari Ahola keltaisessa paidassa, Rasmussen vaaleanpunaisessa. Ja tanskalainen aloittaa tässäkin todella hurjasti. Laskee kuitenkin auton pyörimisen väärin ja näin Ahola karkaa lajivoittoon. Aika riittää 5. sijaan, Rasmussen jää 6. Sillä ei hermo kestä tätä autoa. The hemiscrank, for me a big cut. Hyvä suoritus. Teidän välinen. Se on teidän välinen, kato. Mut sun auto meni tasaisesti ja sininen jäi taas. Kato millaisia eroja, kun mä katon. Samuelssonille lajivoitto, Ahola 5. ja kätensä loukannut Rasmussen jää 6. Viimana oikeastaan mä kävin 26 kilpailua ja sanotaan, että rahallisesti tää ei ole mikään kultakaivos, mutta sillä on toimeen tullut. Kai se on jotenkin sitten vähän tuolla sisimmässä halu olla paras ja mulla on vielä tavoitteita. Mä en ole saavuttanut ihan kaikkea, mitä voi saavuttaa. Mulla on se etuna, että mä oon 2-6 vastaan, että nää on niinku, jos ajatellaan niitä kovimpia kilpakumppaneita, jotka on tällä kertaa punannut pois pelistä, niin kuin Riku. Riku on kohta 3-5, sama Magnussoni, Paadehorsti on lähempänä 40. Niille ei ehkä enää ole niin paljon aikaa jäljellä, mitä mulla on. Että mä uskon, että mä pystyn vielä saavuttamaan sen, jos sen tänä vuonna, niin sitten katsotaan, mikä tilanne on ensi vuonna, mutta tässä vaiheessa näyttää ihan hyvältä tämäkin vuosi. Pana vaan. Ei siinä ikä on tässä ollut yli 50-sikin ihan MM-mitaleilla. Ei aina mene niin kuin kilpailuja vuosi kerrallaan, ettei sen pidempiä suunnitelmia. Et niin kauan kun homma maistuu ja tuntuu mukavalta, niin antaa mennä vaan. Big Heinz, Germany.
who's this one here? Big, big, very big dog. Very, very big dog. Baby. Joskushan se loppuu kuitenkin se ihan maailman eliitti. Mutta se on toisille pidempi ja toisille lyhkäsempi se ura. Että ei sit oikeastaan silloin kun on huipun, niin ei ajattelekaan niin sitä, että mitä tämän jälkeen, vaan sitä ajattelee, että miten tästä pääsee täysillä eteenpäin. Tuuli on todella kova, eli täällä kohta kilpailijat lähtevät lentoon, mutta tarkoitus olisi jatkaa kiven kannolla ja me kaikki pidämme peukkuja pystyssä, sillä jokin asetelmat ovat tällä hetkellä erittäin hyvät. Ironbear Collins, United States of America. Neljäs laji on siis kiven kanto ja kovin suurta huolta siitä, että miehet lähtevät lentoon ei ole, sillä kivi painaa 165 kiloa, on koko lailla hankala muodoltaan. Paremmuuden ratkaisee kannettava matka. Ensimmäinen kantaja, Yhdysvaltain Collins, ja vaarana on tietysti se, että voimien loppuessa kivi putoaa varpaille. Tulos 45 metriä 80 senttiä riittää kymmenenteen sijaan, eli jäälajin viimeiseksi. Vuoroon Rasmussen, joka edelleen johtaa kilpailua. Auton pyörityksessä loukkaantunut käsi tiukasti teipattuna. Se varmasti haittaa kunnon otteen saamista, mutta vahva tanskalainen taistelee kuitenkin tiukasti lajin voitosta. Kääntöpaikalle matkaa 50 metriä, sen jälkeen takaisin. Aika ei rajoita, joten huilatakin voi, mutta kivenmurikka sylissä se ei liene kovin helppoa. Boyer ja Bergmanis jäävät näin taakse. 80 metriä. Lopulta tanskalainen luovuttaa. Tulos 82 metriä 38 senttiä. Nyt Aholan vastaus. Kivi painaa siis 40 kiloa miestä enemmän. Ahola keskittyy huolellisesti ja ottaa myös erittäin hyvän otteen, kädet ristilukkoon, jolloin ote varmasti pitää. Suomalainen panostaa suorituksessa vauhtiin, joten lihakset imevät hurjan määrän happea. Rasmussenin tulos siis 82-38, 70. 80. Ja niin käy, että voimat riittävät. Tulos 84-02 ja tanskalaisen johto kaventuu kahteen pisteeseen. Pois se pyö. Islannin Torfi Olafsson. Joukon suurin, 2 metriä, 170 kiloa. Ahola johtaa kilpailua tässä vaiheessa. 50 metriä,
Mutta niin vain käy, että tämä neljän lapsen isä joutuu tässä kohtaa huomaamaan, että koolla ei ole väliä. Mies hyytyy ja tulos 60-43 riittää vasta seitsemänteen sijaan. Aika hankalaa se on kantaa, kun se on sen mallinen, mikä on. Kun siinä edes näe eteensä, mihin kulkee, niin ei sekään helppoa. Alku lupas hyvää, yli 100 metriä. Se vauhti. Mut sit meni selkä ihan solmuun, ettei pysty enää. Niin ja sit sun askel rupes, niinku askel rupes tulemaan semmoiseksi. Niin selkä meni niin. Ramppi, ettei kyllä, pääsi enää mihinkään. Kyllä. Ben Carlson, Norway! As! Norjan Sven Carlsen nousi kolmen lain jälkeen kakkoseksi puolella pisteellä ohi suomalaisen. Aholan johtotulos tällä hetkellä siis 84-02. Kannustamassa vaimo Nanna, Carlsen on entinen menestynyt kehonrakentaja. Metriä ja vaimon kannustaensa kilpailija toisensa jälkeen jää taakse 80. Ja komeasti vaalea viikinki kantaa johtotuloksen 86-66. Hiukan kuule voittaja Marika Reini. Veikkaan, että toi menee ohi toi ruotsalainen. Ei me. Ruotsalainen. Tuolla pitkä tolppa. Samuelson siis voitti toisen päivän avauslajin auton pyörityksen ja nousi kokonaiskilpailussa neljänneksi. 26-vuotiaalla ruotsalaisella hänelläkin mittaa 2 metriä, painoa 135 kiloa ja hän on tämän lajin Euroopan mestari vuodelta 1991. Ja nyt tavoitteena on totta kai maailman mestaruus. Ja voimaa tuntuu olevan, koska kääntöpaikallakin voi tyylitellä 60 metriä. Johtotulos siis 86-66, 70 metriä. Ja tässä syntyy lajin voittotulos 89 metriä, 68 senttiä. Was it easy to win? Not too bad actually, it was quite good. But it's easy when you go last, you know when to stop. And it's like easier to hit for the target. It was nice. Toinen päivä oli ruotsalaisille hyvä. Lajivoitto tässäkin, Ahola kolmanneksi. Amerikkalaiset jäivät tässäkin lajissa hännille. Tilanne kahden päivän ja neljän lajin jälkeen. Rasmussen johtaa. Samuelsonin päivän tuplavoitto nosti hänet kakkoseksi. Ahola neljäntenä. En ole ikinä katunut, mutta tarvii se myöntää, että joskus on tuntunut siltä, että mä en enää yksinkertaisesti jaksa. Koska nyt on tullut, sanotaan nyt vanhemmiten, jos niin voi sanoa, niin on tullut vammoja. Edessä on toisen kyynärpään tai tuon kyynärvarren leikkaus. Toisesta polvesta on kierukka revennyt kokonaan irti. Se jää lukkoon aina, jos menee liian syvään kyykkyyn. Ja sitten tuo toinen hauiksen kiinnike on irronnut, että siinä on sellainen kananmunan kokoinen monttu. Että ne nyt jossain vaiheessa sillä ne aina vähän masentaa, kun joutuu pitämään reenitaukoja. Mutta se kuuluu osana urheiluun, että joka lajissa on... Joka lajissa sattuu paljon vammoja. Mä oon säästynyt aika hyvin, että mulla ei ole mitään semmoista, että mä olisin joutunut pitkiä taukoja pitää, että kuukauden tauko on ollut pisin. Jos ajattelet ikäisiä
niin tuntuuko joskus sille, että olet joutunut uhraamaan ja luopumaan monista asioista sen takia, että harrastat nimenomaan tätä lajia? Ei, en mä näe asiaa sillä, että silloin kun mä olin semmoinen 5-16, niin enköhän mä silloin tehnyt ne kaikki asiat, mitä nyt vaan nuori mies voi tehdä. Että ei mulla ole jäänyt mitään kokematta. Kaikki on koettu ehkä liiankin rankasti. Mä en keskity millään lailla. Mä yritän tehdä jotain muuta, koska ei siinä ole mitään järkeä. Mä muutenkin yleensä mietin liikaa niitä lajeja ja pyrin olemaan liian paljon siellä tilanteissa mukana. Käyn tuolla varikolla sun muualla, missä ne laitteet on. Käyn siellä pyörimässä, vaikkei pitäisikään. Kyllä mä itseltäni vaadin aika, voi sanoa, että vähän liikaakin. Ja sitten mä en suo itselleni minkäännäköisiä. Jos ajatellaan ruokapuolella, niin mä en syö mitään herkkuja enkä mitään. Mä elän ehkä vähän turhankin askeettista elämää, että pitäisi vähän enemmän joskus ajatella itteensäkin, mutta mä en omasta mielestäni ole vielä ansainnut sitä. Että vielä ei ole tarpeeksi pitkälle päästä. Kolmas kilpailupäivä käydään täällä neonvalojen loisteessa Las Vegasin keskustassa. Kilpailulajeina ovat kyykky ja lastaus. Lastaus käydään pari kilpailuna. Kumpikin mies kantaa 6 tynnyriä ja jokainen tynnyri painaa 105 kiloa. Viides laji siis jalkakyykky. Norjan Carlsen loukkaa verryttelyssä jalkansa eikä pysty kunnon suoritukseen. No left. No left. No left. I wasn't warm up properly, so I tear some muscle fibers on the side of the leg. So the weight goes up to 285 kilos, that's 627 pounds. Well, now I'm just going to start every event so I don't, so I get at least one point from each, so I Folks, hope I don't your finish support last. Is crucial to this competition, so give them a big cheer when they go, the most okay? Expensive squat I ever done. You're very much on camera and I we do see this you. Was my best event, like so squat, loading and deadlift are my best. When the guys are going. But shit can happen, so just have to go on. The battle is lost, but not the war. Riski kilpailijoiden vammautumiseen kasvaa mun mielestäni kohtuuttomasti syystä, että suoritukset liikkuu ihan hyvissäkin olosuhteissa suorituskyvyn äärirajoilla ja nyt tämmöiset keskeytymiset ja tavallaan lihasten jähtymiset aikaansaa semmoisen tilanteen, että mä ihmettelen, jos tuosta kaikki ihan ehinä on selviä. Joko Ahola, 748 pounds. Ahola jatkoi siitä, mihin toisena päivänä jäi. Hän on vahvassa vireessä nyt. Tangossa rautaa 340 kiloa. Tai oikeastaan tangon päällä, lavalla, painoina, peliautomaatteja. Nenä ei kestä, mutta mies kylläkin, nosto hyväksytään. Derek Boyer, Fiji Island. Boyer, 342,5 kiloa, 2,5 enemmän kuin Aholalla. Nyt taistellaan jokaisesta pisteestä. Ja katsokaa jalkoja, säännöt rajoittavat jalkojen leveyden kapeammaksi kuin perinteisessä voimanostossa. Se tietysti osaltaan hankaloittaa nostoa, mutta Boyerin suorituksessa se ei näy. Ahola laittaa kaiken likoon. Nyt painoa 355 kiloa. Kaikki oli pelissä. Se oli oikeastaan vähän niinku pakko nosto, kun Boyeri. Boyeri nosti 2,5 kiloa enemmän, mitä mä siinä edellisessä nostossa. Et mulla oli pakko onnistua tossa noin, koska mä tarvin nyt kaikki pisteet
Fleming ei saa päästä karkuun. Kaveri lensi nenästä. No se lentää aina, että se on ollut ihan pienestä pitäen sillä, että verisuonet on niin heikottua nenässä, että aamulla jos on lämmintä juo, niin pää alaspäin, niin silloinkin se aukeaa aina. Ahola jäi siis 355 kiloon. Nyt Rasmussenin vastaus. Yritys 360. Tanskalainen voittaa Aholan ja ero kasvaa jälleen pisteellä. Amerikkalaiset ovat toistaiseksi menestyneet kilpailussa heikosti, mutta jalkakyykyssä jenkkikaksikko on kova. Intiaanipäällikkö Collins. Tangon päällä rautaa 365 kiloa, mikä sivuaa miehen ennätystä. Hyväksytty nosto, kuten kaksinkertaisen voimanoston maailmanmestarin arvolle sopiikin. Mark Filippi on myös menestynyt voimanostaja. Kyykkyennätys 367,5 kiloa. Nyt nostettavaa vielä 5 kiloa enemmän. Ja komeasti johtoon. Filippi jää näihin kiloihin. Collinsin vastaus. Hurjat ennätyspainot 387,5 kiloa. Intiaanipäällikkö on myös kerännyt tällä lajilla rahaa hyväntekeväisyyteen. Yhteensä 500,000 markkaa, mutta nyt mies nostaa vain itselleen. Vaan ei nouse ja samalla reisi revähtää. Collins jää kakkoseksi ja voittaja on näin 4-vuotiaan Mark Juniorin isä. Tulos, uusi ennätys, 372,5 kiloa. Tässä jalkakyykyn tulokset. Filippi voittaa. Ruotsin Samuelsson, jälleen heikompi laji, jää kahdeksanneksi ja näin Ahola nousee kokonaiskilpailussa toiseksi. Magnus Samuelsson of Sweden and Raymond McManus of Latvia. Kuudes laji on lastaus, vastakkain juuri Samuelsson ja Latvian Bergmanis. Tässä kilpailussa aika ratkaisee, tynnyrit painavat 105 kiloa kukin, yhteensä 6 tynnyriä lastattavana, ja vaikeaksi lajin tekee se, että tynnyrit on täytetty vedellä ja hiekalla, joten kantaessa ne totta kai hölskyvät. Samuelsson viiden lajin jälkeen siis kolmantena, Bergmanis vasta 9. tässä lajissa, tasainen alku. Mutta ruotsalainen pudottaa tynnyrinsä johtopaikalta ja näin latvialainen karkaa lajivoittoon. Tai parivoittoon. Voittoaika 53 sekuntia ja kymmenykset päälle. Ruotsalainen häviää 8 sekuntia. Torfi Olofsson, Iceland, Derek Boyer, Fiji Islands. Olofsson vastaan Boyer, Fijin mies, tässä vaiheessa kilpailun viimeisenä, eroa kärkeen jo 21 pistettä, joten hän ei taistele enää kokonaiskilpailun voitosta, mutta lajivoitto kiinnostaa kyllä, ja huomatkaa, kovin erilainen taktiikka, Boyer lähtee leikkiin juosten, Olofsson tyylilleen sopivasti, rauhallisen, arvokkaasti. Hän on tässä vaiheessa islantilainen siis kokonaiskilpailussa viidentenä. Boyer hukkaa energiaa, Olofsson kiiruhtaa hitaasti. Ja melkeinpä väkisin mieleen tulee vanha satu jäniksestä ja kilpikonnasta.
Boyerilla vain yksi tynnyri jäljellä. Islantilainen kantaa vasta viimeistä edellistä. Ja matka ja taakka alkaa yllättäen painaa. Niin käy, että islantilainen ottaa tässä parivoiton, mutta Fitsimies on päättänyt, että periksi ei anneta. Denmark. Ilmeet ovat totiset ja syystä. Vuoroon kärkipari, viimeinen pari, Ahola vastaan Rasmussen. Kolme lajia jäljellä, tanskalaisen johto tässä vaiheessa 3 pistettä. Ja tässä lajissa Latvian Bergmanisin johtoaika 53 sekuntia ja 1/10 päälle. Tässä erot ovat myös heti kättelyssä koko kilpailijajoukon kovakuntoisimmat urheilijat. Miehillä painoeroa tanskalaisen eduksi 35 kiloa. Viimeistä edellisen tynnyrin kohdalla Rasmussen karkaa voittoon ja nyt Ahola taistelee kelloa vastaan. Bergmanisin aika 53 sekuntia. Rasmussen voittaa, mutta myös Ahola alittaa latvialaisen ajan, sijoittuu näin toiseksi ja ero kasvaa vain pisteellä. Kyykyssä oli niinku yksi ja parempi. Mä odotin sitä viidettä sijaa. Neljänneksi tuli, että se oli hyvällä tuloksella ihan okei. Okay. Lastaus, niin tottahan mä ajattelin, että mä pystyn tämän voittamaan, kun mä oon keveen ja ajateltiin, että mä oon ehkä nopeinkin, mutta Flemingin kyllä yllätti täysin, että se on noin iso ja uskomattoman nopea, että se voitti, mutta voittiko se viidellä vai 6 sekunnilla, että se on lastauksessa yleensä, se on tosi iso ero. Lastaus osoittautui kovaksi lajiksi, vain 5 miestä selviytyi urakasta loppuun asti. Jalkavammainen Carlsen jäi tässäkin viimeiseksi ja hän putoaa muiden vauhdista. Tässä kokonaistilanne ennen viimeistä päivää. Rasmussen kasvatti johtonsa jälleen 4 pisteeseen. Ruotsin Magnus Samuelsson näyttää vievän 3. sijan. Mä arvostan yleensä, jos ajatellaan, mitä mä ihmisissä arvostan, mä arvostan semmoista, että tekee, pyrkii tekemään jotain, pitää itsensä kunnossa. Välittää itsestä, että missä kunnossa on, koska se on suhteellisen tärkeä asia. Ja ihan normaalia perhe-elämää, sitä mä arvostan. En mä nyt varsinaisesti haaveile mistään. Mä elän vähän päivä kerrallaan, koska mun elämäni pääasiassa painottuu tähän lajiin, treenaamiseen, kilpailemiseen. No sitten tietenkin, kun on sen aika, niin sitten kun on perheen aika, niin sitten on perheen aika. Niin sitä tulee sitten joskus ajateltua, mutta ei se mulla mitenkään niin kuin haaveena vielä tässä vaiheessa. Finaalin 4. ja samalla viimeinen kilpailupäivä alkaa suomalaisittain erittäin hyvissä merkeissä.
Tanskan Rasmussen johtaa 49 pisteellä, mutta Ahola on heti hyvänä kakkosena, ainoastaan 4 pistettä perässä, joten kullassa ollaan kiinni. Mikäs tossa? Viimeinen päivä. Kaikki hanskassa. 935 pounds, Jouko Ahola of Finland. What kind of man is Jouko Ahola? I told him he is a smaller version of me. And I was trying to compliment him because I see things in his eyes that show you that he is quite an animal, quite a predator. Especially when it comes to weights and these events. I really love to watch him compete. Viimeinen päivä, 2 lajia jäljellä, maastaveto ja yhdistelmälaji. Tangossa rautaa 425 kiloa. Hyvä! Tosi hieno! Rasmussen jäi tässä lajissa 365 kiloon ja 7, joten lajivoitto nostaisi Aholan tässä kohtaa kilpailun johtoon. Nyt vuoro on Latvian Bergmanis ja rautaa 2,5 kiloa suomalaista enemmän. Katsokaa nostoa, se alkaa hankalasta kulmasta polvilumpion alta. Toisaalta tanko joustaa pahimman kohdan yli. Latvialainen nostaa hurjat painot 427,5 kiloa, mutta hän on yhteispisteissä vasta 6, joten hänestä ei ole uhkaa. 945 pounds, Tori Olsen of Iceland. Vuoro on Islannin Olafsson, 430 kiloa. Pitkä mies ja sitä myöden vetokin muita pidempi. Ahola sai siis 425. Nyt Olafssonilla yritys 4/30. Ei nouse, mutta mies ei anna periksi. Ei onnistunutta suoritusta, näin tulos jää 420 kiloon ja mies tuloksissa Aholan taakse. Vuoro on Mark Filippi, 432,5 kiloa eli miehen ennätyspainot. Puhdas voimalasi, laji suosii isokokoista jenkkiä. Sääntöjen rajamailla, mutta hyväksytty nosto. Näin Ahola putoaa tässä vaiheessa 3. Ja nyt suomalaisen vastaus. 435 kiloa, eli ennätyspainot. Nyt taistellaan riskillä lajivoitosta. Näytään niillä voimanostajilla, katsotaan, että sä olet parempi. Kovassa paikassa Ahola venyy hienoon suoritukseen, ottaa lajivoiton ja johtopaikan kilpailussa. Nyt ollaan tosi lähellä maailmanmestaruutta, tosi lähellä. Competition is now very hard. Is it? Why? You are now 2 points behind Jouko. Yeah, yeah. But I knew this was a bad event for me, and well, if I only get second, then it's my own mistake because I fucked it up in the car rolling. So if Jukku's gonna win, that's gonna be because I made a mistake. So that's life. No, kyllä nyt ainakin paukkuja vielä riittää. Nyt lähdetään sitten tekemään sitä 110% suoritusta, mikä on täysin mahdollinen vielä tässä vaiheessa. Vähän hermostuttaa nyt.
tässä lajin tulokset. Ahola voittaja uudella ennätyksellä, hänen ja Rasmussenin väliin jäi 5 miestä, joten Ahola nousi ennen viimeistä lajia 2 pisteen johtoon. Se on ihan tosi. Niin. No miksi ei? Kato, voitte säkin jotakin. Voi, totta kai voi sattua, ihan kelle vaan. No se saa mitalin muuten nyt vaan. Se saa bronssin. Niin, se on uskomatonta. Ihan kuiva. I am a professional weightlifting in a Stein Olympics team and government paid me. And strongest man is my hobby. But here, this competition is possible. Paid money. Payment money, good prize money in weightlifting, not prize money, and very interesting for me. Pacemaker Colin Bryce and Raymond Bergmanis of Latvia. 3 kilpailijaa jätti leikin kesken ennen viimeistä lajia. Näin Latvian Bergmanisille ulkopuolinen kirittäjä. Hän taistelee 4. sijasta ja sitä kautta tietysti rahapalkinnoista. Viimeinen laji on yhdistelmälaji. Ensin kannetaan 205 kilon painoa 25 metriä. Sen jälkeen siirretään sivuun 380 kiloa painava autonrengas. Ja näin päästään työntämään autoa, joka painaa 3500 kiloa. Aika ratkaisee tässäkin kilpailijoiden paremmuuden. Latvialaisella ennen viimeistä lajia koossa 35,5 pistettä ja hän taistelee siis 4. sijasta. Näin saadaan pohja-aika 46 sekuntia. United States of America and Heinz Olesch of Germany. Vasemmalla Saksan Olesch. Hänellä ennen päätöslajia piste enemmän kuin latvialaisella. Yhdysvaltain Filippi oli Bergmanisin kanssa tasapisteissä. Tarvitaan voimaa ja ennen kaikkea kestävyyttä. Ja näissä kestävyyslajeissa amerikkalaiset ovat kautta linjan olleet heikkoja. Filippi hyytyy jälleen ja Olesch taistelee kelloa vastaan. Bergmanisin johtoaika siis 46 sekuntia. Niin käy, että saksalaisen kannalta sekunnit kuluvat liian nopeasti. Aika painuu 50 sekuntiin. Filippi polkee tälläkin kertaa lähes paikallaan. Torfi Olsson of Iceland and Magnus Samuelsson of Sweden. Vasemmalla Ruotsin Samuelsson on käytännössä varmistanut jo 3. sijansa. Olafsson taistelee hänkin 4. sijasta. Ruotsalaisella 7 lajista 2 lajivoittoa, mutta 2 kertaa hän on jäänyt myös 9, joten näin ollen hän ei pysty taistelemaan enää kilpailun voitosta. Lajivoitto kuitenkin kiinnostaa tälläkin kertaa ruotsalaista. Loppu tulee niin ripeästi, että aika painuu alle 44 sekunnin. Olafssonin aika 48,4. Ja näin on edessä kilpailun lopullinen ratkaisu. Ahola siirtyi siis viimeistä edellisen lain jälkeen kilpailun johtoon. Eroa suomalaisen hyväksi tässä vaiheessa 2 pistettä. Take your grip. Go!
Tähän ratkeaa maailman vahvimman miehen titteli vuonna 1997. Katsokaa kuinka paino hakkaa Aholaa jalkoihin. Ensimmäinen osa mennään tasatahtiin, mutta renkaan nostossa näyttää siltä, että suomalainen karkaa. Koko kilpailun viimeinen suoritus alkaa ja tanskalainen painii vielä renkaan kanssa. Suomalainen karkaa, mutta matka on sittenkin tehdä tepposet. Tanskalainen lähestyy, mutta Ahola laittaa viimeisetkin voiman rippeet peliin ja on vuoden maailman vahvin mies. Niin käy, että tanskalainen joutuu nöyrtymään. Tässä viimeisen lajin tulokset, lajivoitto, kolmas sellainen Ruotsin Samuelsonille, mutta tässä on maailman vahvin mies Suomen. Ei sitä tajua, kato. Jouko Ahola. On se helpottunut. Helpottunut olemaan. Ei, kysyä, kato, ne on lihavia ja isoja, mutta sä olet vahva. Amerikassa on 250 miljoonaa ihmistä, eikä löydy sun voittaja. 5 miljoonan porukasta tuli äijä, kun näytti kaikille meidän papin paikkaan. The winner of the world's strongest man of 1997 is Jouko Ahola of Finland. Ei Suomen lippu, vaan se on täytyy ottaa maskot, missä Suomen lippu. Ai lippu vielä täällä näin. Onneksi olkoon. Meidän kisoista tuli mestari. Suomen vahvin mies on maailman vahvin mies. Lopputaulukko sen paljastaa. Maailman vahvimmat löytyvät Pohjolasta ja kaikkein vahvin Suomesta. So I can only be satisfied. Last year I was fourth, so that's two places up. So then for better man beats you. Enes vielä tuo edellisen lajito maastavedon jälkeen, niin en mä uskonut ihan siihen, että voitto on pystynyt. Mutta ehkä Flemingille ei kestänyt hermot sitten. Että tosi hieno homma nyt. Se mikä tässä vielä niinku pistää enemmän hymyilee, niin toi Jampan tekemä uskomaton työ, mitä se teki mun eteen koko kisan ajan. Että se oli tosi hieno homma. World Strongest Man 1997, Jouko Ahola. Second, Flemming Rasmussen. Third, Magnus Samuelsson.